Tervetuloa Homohommia podcastin pariin. Täällä teidän hosteina tänäänkin on Kerttu ja Alisa. Nice. Ihanaa olla taas täällä ja pistää niinku kunnolla podcasta hommat käyntiin. Seiskakausi. Seiskakausi, siis seiskahan on mulle siis tämmönen onnennumero. Mä oon vaan päättänyt sen. Ei ole mitään niinku sellaista deepia storya, kuten siitä, että tässä olisi ollut mun pelinumero. Ei koskaan ollut pelinumero. Se vaan, silloin kun mä täytin 21, niin silloin mä niinku jotenkin tajusin, että 7 kertaa 3, 21. 21 on kiva numero. Mm-hmm. Joten 7. Se on vähän säsi. 7 aika säsi numero. Joo, niin näin niin on. Siis mä oon ihan tosi innoissani tästä kaudesta. Tää on ihmeen tekevä. Tää on ihmeen tekevä. Eikö niissä shortseissa, jotka sä sait siltä mun säädöltä, niin eikö niissäkin ole 7? Niissäkin että on se 7 7 vähän seuraa sua. Okei, toi on niinku tarina silleen todella way back. Mutta niin mä on. muistan, koska silleen pelinumero. Kyllä. Ja ne oli sen Joo. jotkut Siis, vitun pelisortsit. Joo, siis mä en tiedä, ollaanko me kerrottu tänne podissa, mutta siis joo, mä omistan siis Alisan joltakin säädöltä vuosien takaa shortsit. Ja jos sä et katso tätä, niin ne on mun. Ne on mut kun sulla oli sit myös siltä, eikö sillä jäänyt myös bokserit, sukat ja urheilurintsikat? Kyllä. Kaikki meni Urheilurintsikat sulle. on annettu eteenpäin. Noniin, Joo. slay. Sukat on kai mulla. Joo. Ja sitten pestynä tietenkin. Ei ollut niin likaisia. No. Tarina ei kerro näin paljon. ja sit mun toiset urheilusortsit, niin ne on mun Exältä. Joo. Et mulla on niinku, mun vaatekaappi muodostuu silleen säätöjen kautta, eksien kautta. Siis mulla on 2 shortsit. Tai itse asiassa 3, ja 2 niistä on mun Exältä, ja 1 on mun kaverilta varastetut. Hei, mut sille minä juon kahvia. Siis, No niin minäkin. hei, mitä? Hyvää. Ja toihan on ekoteko. Mhm. Tai varkaus. Se on fine line. Se on Siinä- veteen piirretty viiva siinä välillä. Ja todella hento sellainen. Mhm. Ja siis, niin. Okei, mutta Alisa, mitä muuta kuin varastettuja shortseja sun elämään kuuluu? Mulla kuuluu oikein hyvää. Mulla on ihan mega kevät-haippi päällä. Joo, kevät on täällä. Kevät on täällä, lähin tänään tämmöisessä melkein teepaidassa ja vähän ohuemmassa takissa tonne ulos. Kylmähän siinä tuli, mutta en suostu laittaa enää mitään sen paksumpaa päälle, jos aurinko paistaa. Kävin jäykkäkouristusrokotuksessa. Mä olin mukana. Kerttu oli siellä tukena. Täältä, jos katsotte videolla, niin Siinä on. siinä on. Siinä on lihasta että laastari. Siinä on sitä lihasta enemmän ja laastaria vähemmän. Tosi hyvin sanottu. Toi oli niinku sille filosofinen. Toi oli jotenkin tollanen. Joo. Joo. Mutta mulla on niinku jotenkin tosi hyvä fiilis. Tulin tänne Kertun luokse taas. Mä olin ihan silleen säästelin mun aamukahvia siihen, että mä juon sen täällä Kertun luona, koska Kertulla nykyään kahvi, niin keitin. Kyllä. Ja Alisa on siis tehnyt tän niinku tosi monen aamuna. Todella. Mä silleen, että pitäisikö keittää kahvit? Ja sit se sanoo aina, kun se kahvikuppi on siinä, tää on mun aamuneka. Niin. Ja sä oot vaan, niinpä. Sitten mä oon aina vähän silleen, no haittaako jos mä tuun vähän aikaisemmin, kun mä oikeasti silleen vittu kahvihammasta kolottaa. Kun se kolotus on paha. Sitten kun se alkaa paha. kolottaa, niin Joo. se tuntuu koko kehossa. Jep. Mut joo, semmoset kuulumiset mulla. Mitäs sulle kuuluu, räkäs? Ai rakas. Rakas. Mä tänään aamulla heräsin 7.30 ja mietin, että miksi mä rakastan Alisaa niin paljon. Ja vastaus siihen on? Sulla on niin hyvä perse ja kiharat hiukset. Noniin. Ei siihen muuta vaadita. Ei siihen muuta vaadita. Oikeesti jo mä olin eilen auttamassa mun toista kaveria muuttaan ja sit mä jäin hänelle niinku yöksi ja sitten olin aamulla silleen, että miksi mä oon näin hyvä ystävä. Että jos mä olisin eilen mennyt niinku aikaisemmin nukkumaan myöskin, että en olisi auttanut vaikka muuttohommissa, niin niinku silleen kun mä meen auttamaan, niin mä meen auttamaan. Niin sit se vähän venähti se ilta siihen, että niinku katsottiin kello oli 2 yöllä. Oho, Joo. no ei ihme, että sulla vähän Joo, väsytti. niin sitten kun 7.30, itse asiassa 7.15 herätys eka kerran pirahti, mä olin silleen, mun piti mennä silleen syvimpään ja olla silleen, ja mä rakastan Alisaa. ja mä en peru tätä. Joo, ja mä olen hyvä ystävä. Mutta oli virkistävä aamukäynä. Eikö ollutkin? Oli, Sitten oli. loppujen lopuksi. Loppujen lopuksi. Siinä tuli siis melkein tunti kävelyä, koska se terveysasema on jostain syystä se kauempi kuin mitä. Niin on, ja myöskin silleen, että bussit ei halua kulkea. Joo, siis oikeesti Turku-bussi Rage. Siis siinä on yksi linja, jolla mä menen töihin, joka on niinku, se on ihana. Muuten, siis mä en pääse mun omalta
terveysasemaltani Niin. kotiin Eikä. bussilla. Ei ole mitään linjaa. Ja sieltä sitten pitää kävellä puoli tuntia. Jop. Ja minä kun rokotuksen otan ja sitten vähän heikottaa, niin siinä olisi ikävä kävellä sitten. Onneksi ei tullut mitään oireita, mutta sanottiin, että ei saa urheilla, niin aikamoinen urheilusuoritus. Nyt oli oikeasti fölirake, mutta oikeasti Joo, älä. mun mielestä toi on oikeasti vähän perseestä ja mä sanon sen nyt julkisesti. Mutta jos haluatte sponsoroida tätä podia, niin I love föli. Love it! En ole koskaan ollut minkään paremman julkisen kyvissä kuin Fölin. En mäkään. Yes. Hei, mutta meillä ei ole nyt aikaa puhua julkisista tän enempää. Et musta sanotaan, että tämä niinku oli tämmöinen kompakti rakepaketti. Joo, ei rakepeitti, vaan rakepaketti. Rakepaketti, just tää. Rakettispaketti. Ja tänään ja nyt sitten tästä voimme niinku sulavaliikkeisesti ilman Fölin niinku viivästyksiä mennä siis aiheeseen, joka on tänään Heated Rivalry. Heated Rivalry. Jo mä en osaa lausua tätä. Kuka osaa? Alisa, tee se uudestaan. Heated Rivalry. Ei toi, mutta kun toikaan ei ole ihan oikein varmastikaan. Mutta se on siellä enemmän siellä kuin mulla Heated Rivalry. Rivalry. Se on siis todella vaikea nimi. Joo, ja siis ei vaan, että me puhutaan nyt siitä sarjasta ja tässä on spoilereita, ei, vaan siitä, että mikä ilmiö se sarja on luonut. Tai mitä se on vahvistanut. Kyllä. Ja tässä nyt taustatietona, tai siis taustatietona, se, että mä oon kattonut siitä ensimmäisen jakson ja vähän ehkä toista jaksoa aloittanut. Sä oot kattonut koko setin. Koko setti on hallus. Joo. Siinä alussa jo kommunikaatio näiden kahden päähenkilön välillä, tai oikeastaan vähän niin kuin kenenkään välillä, myöskään niiden perheiden ja niiden kavereiden ja tämmöisten välillä, niin ei oikein niin kuin skulaa. Ja mä en tiedä, mitä siinä loppukaudessa niin kuin tapahtuu, eikä sitä varmaan tarvikaan tietää, mutta mun mielestä jotenkin oli tosi hälyttävää, kun Kerttu sanoi, että jotkut on silleen, että oi, mä haluan tommosen heated rivalry kind of love. Ja mä en tiedä, mitä siinä käy. Ehkä sä sanoit, että siinä on parempi loppu. Siinä on parempi loppu, sen mä voin spoilata. Mutta ehkä mikä tässä niinku kaikista eniten on mun ytimessä ja mitä mä oon niinku miettinyt tässä monta vuotta omalla kohdalla myös, että meidän se ihannointi sellaisiin toksisiin suhdemalleihin on todella syvään niinku juurtunut. Tosi semmonen, niinku, että mä haluan tommosen perhoset vatsaan, sydämen tykytys kurkkuun, mä haluan sen semmosen, tai että niinku jotenkin ihannoidaan niin paljon sitä, koska sit me niinku vaikka ruudulla, TV-ruudulla tai biiseissä kuullaan se niinku tavallaan se, että tää toksinen tyyppi, joka ei vastaa mulle, niin se oikeesti siis truklaa, se oikeesti haluaisi olla yhteydessä, vaikka valitettavaa. Pidän nyt itseäni olkapäästä, kun sanon tämän. Pidän itseni nyt kyynärpäästä. Näin. Valitettava totuus on, että harvemmin sellainen oikeasti toksinen ihminen, joka pitää sua sille jossain narun päässä, niin on romanttinen, jota sä näet niin kuin TV:stä kirjoissa. Et se ei oikeasti, se ei arvosta sua pätkääkään. Se kommunikaation vähyys ei tule siitä, että sillä on niin kuin ristiriitaisia tunteita, tai sellaisia, voi olla ristiriitaisia tunteita, mutta se ei tuu semmosesta romanttisesta paikasta usein. Niin, että se ei niinku semmonen niinku ne jännityksen tunteet, jotka johtuu semmoisesta vaikka just kommunikaation epäselkeydestä, niin ei ole yhtä kuin vaikka intohimo. Niin, tai ja sitten just se, että jos sä mietit, että miksi se vastaa sulle, niin mä tiedän, että yksi semmoinen niinku hauskaa meemi on se, että siis se miettii viikon, mitä se vastaa mulle, koska mä olin niin hyvä viesti laittanut. Joo, niin toi on ehkä se, että me niin paljon saadaan semmoista kontenttia, että oikeasti tavallaan sen niinku toisen puolen, sen toksisen puolen niinku POV, että mitä siellä voi vaikuttaa siellä taustalla. Ja siis totta kai voi. Niin, ei sekään ole niinku väärä, että joillakin on vaan sellaisia juttuja, jotka on tosi vaikeita, jotka tekee niistä toksisen, mutta se niinku on mun mielestä ongelma, että sitä niinku ihannoidaan ja sitä niinku ajatellaan jotenkin semmoisena, niinku, että ne semmoiset jännityksen ja ahdistuksen tunteet on niitä semmoisia niinku wow-rakkauden ja ihastuksen tunteita. Että ihmiset ehkä vähän sekoittaa niitä ja siksi ihannoi niitä. Mutta sitten musta tuntuu, että on tosi paljon, siis mä olin yksilötreffeillä, jossa se tyyppi sanoi just, että sin type on vähän semmoiset niinku toxic-tyypit ja semmoiset, jotka niinku vähän roikottaa sitä ja tälleen. Ja se niinku täysin tiedosti sen. Ja mä olin vaan silleen, että se vähän niinku kuulosti jopa siltä, että se niinku, en tiedä, flexaus on ehkä väärä sana, mutta silleen, että se vähän niinku on silleen, joo, mä oon vähän tommosia niinku toksisia tyyppejä. Ja sit mä olisin, että toi ei niinku oo yhtään hottia. Jotenkin, että ei oo flex.
Jep, ja sit mä oon nähnyt kans niinku siis lesbo-tiktokissa tai VV-tiktokissa, queer-tiktokissa niin paljon tästä samasta niinku aiheesta sellaista niinku silleen, nyt tänä aamuna viimeksi näin siis videon, jossa joku oli silleen, että kun sun aivot huutoo, että älä tee sitä, mutta se on vaan niin hyvän näköinen, niin mä annan anteeksi. Ja siis toi on valitettava fakta, että niinku naiset ja queer-ihmiset on valitettavan hyvän näköisiä, ja onhan sitä annettu itsekin anteeksi. Meinsin just kysyä, että onko omaa kokemusta sulla, että voimmeko, että vaikka mä kuinka smashaan, että joo, ei ole ok, niin siis kyllähän sitä itsekin ollaan siellä oltu. Siis ensimmäistä kertaa ikinä 25-vuotiaana on ollut love-bommauksen uhri. Mutta kun toi on siis love-bombing. Se on käsite erikseen myös. Se on käsite erikseen. Mutta se niinku, sen ytimessä on se. Sen ytimessä on se, ja siis kun mun on vaikea sitä niinku välillä tajuta, koska silleen se ei ole yhtään ihme. Niin. Että joku muka rakastuisi muhun heti, tai suhun heti. Niin toi on vähän silleen, että mitä sä tarkoitat, että niinku, että toi ei ollut aitoa. Niin. Että totta kai. Jep, ja kun siis monesti just semmoisiin toksisiin suhdemalleihin liittyy se, että oikeasti siinä on semmoista intoa aluksi. Kummankin puoleista intoa, että tää on jotain uutta ja ihmeellistä. Sitten jompikumpi osapuoli tai kummatkin osapuolet niin näyttää sitä kiinnostusta vahvasti, vahvoilla tunnesanoilla, vaikka vahvoilla sellaisilla niin kiinnostussanoilla, että mä oikeasti sä saatat rakastua muhun tai kaikkea silleen niin ihan tollasta. Ja se on koukuttavaa. Ja kyllä mä niinku tavallaan sitten, kun sä täytät ne aukot, sä täytät niin kaikki muut, mitä sä et tiedä tästä henkilöstä, ja sä täytät ne tietenkin hyvin, koska sä oot innoissaan tästä, mitä sä tiedät siitä henkilöstä. Joo. Niin mun tavallaan tarina alkoi siis sillä, että mä olin vaan silleen, että okei, mä olin muka tilanteen päällä. Joo, mä muistan, olin oikein. Mä olin oikein, että joo, tää on kyllä niin tämmönen. Niin, mä niin tiedän, että kuka tää on. Joo, tää on just tällainen. Että mä tiedän, että se yrittää vetää mua narus, mutta mä vaan mä en kuitenkaan siis mä vähän mä en oo pulkassa. Etpä saakaan, mä niin tiedän mitä sä teet sit pari päivää myöhemmin. Sitten se pulkka menee alamäkeen yksin, eikä kukaan enää vedä sitä. Ja mä oon siellä kyydissä silleen, mitä? Joo, ja siis se on oikeasti paha droppi, ja siihen se perustuu mun keittiöpsykologin käsityksen mukaan, se koukuttavuus, se perustuu siihen, että se on aluksi niin hiton ihanaa, sitten siihen tulee semmoinen ihan hirveä droppi, ja mun tapauksessa tämä tilanne ei siis jatkunut, että sitten kun droppi tuli, niin droppi pysyi. Mutta on niin monia semmoisia on-off suhteita, jotka mun mielestä mä ladaan tällaisen kanssa tämmöiseen toksisuuteen, koska se ei ole oikeasti anteeksi nyt vaan kullannuppu, toi ei ole hyväksi, jos sulla on on-off-suhde. Se ei ole kummallekaan teistä hyväksi, vaikka siinä on aluksi, tai siinä on niitä hyviäkin puolia. Mulla tulee siis sen yhden jakson perusteella, mitä mä katsoin sitä Heated Rivalry, niin eikö siinä ollut vähän semmoinen on-off, että just jossain julkisissa paikoissa oli silleen, ihan silleen, että ne vaan vähän vilkas toisiaan, mutta sitten kun ne pisti pannen menemään, niin sitten oltiin ihan silleen. No kun siis siinä on just tavallaan, okei siinä se oli enemmän sitä salaus oli se ehkä se suurin, mutta oli siinä siis just kommunikaatio-ongelmia ja siis kaikkea tollaista Niin, että vaikka ne oli silloin kahdestaan jossain. Niin just silleen esimerkiksi se salikohtaus. Niin. Siellä on salikohtaus. Siellä on salikohtaus ja siinä pyöräillään. Kyllä. Joo. Että se on se pyöräillen kommunikoidaan ja sehän toimii. Siis mä oon siis sähän varsinkin pyöräihmisenä, niin sähän oot pyöräillen kommunikoinut. Paitsi oikeastaan ei. Alisa, sä käyt pyöräillen kommunikoi hyvin. Sä mä en varsinkaan pyöräillen kommunikoi. Mä teen semmosia, että etpä arvaa mikä täältä seuraavaksi tulee käännöksiä. Joo, että sä oot oikeastaan se pyöräilevä punainen lippu. Kyllä. Joo, että jos sä pyöräilee yrität kommunikoida. Siitä ei mitään tule. Että ne sentään hallitsi sen. Ne hallitsi jotenkin sen. Jep. Mutta toi on sille just, että se on off-feuskin. Kun homma on se, että siis se vaan perustuu siihen, että tää on nyt oikeasti, tää on semmoinen droppi, että kuulkaa, ootteko te valmiina, pitäkää penkistä kiinni. Koska mä kuulin tän kanssa ja mä olin silleen, että ouch. Jos sä oot koukussa tollaseen, niin sä et halua tulla rakastetuksi. Hetki pieni. Sä haluat tulla valituksi. Sä haluat tulla valituksi sellaisen ihmisen puolesta, joka on välttelevä, sellaisen, joka on vaikea, sellaisen, että sä voit sanoa itselle, että hei hitto, kukaan ei saanut tätä, mutta on jotenkin kiinnostunut musta. Sä haluat sen
valinnan tuoman jotenkin arvostuksen. Koska okei, tähän voi liittyä monta eri asiaa, mutta esimerkiksi omalla kohdalla, miksi mä haluan, että mut valitaan, on se, että mulle on opetettu pienestä pitää, että jotenkin rakkaus pitää ansaita teoin, niin mullahan on ihan hirveä show päällä välillä. Tai sille, että mä esitän jotain. Ja mulla on esimerkiksi, mä oon joskus mun omissa TikTokeissa puhunut siitä, että minkä helvetin takia mä mietin vaikka, jos mä menen baariin, niin mä mietin, että mitä muut haluaa, että mä puen. Ja se johtuu siitä, että mua pelottaa, että jos mä lopettaisin tämän roolin, jonkun roolin ylläpidon, niin musta ei kukaan tykkäisi. Ja mua ei kukaan valitsisi. Ja mua ei voi rakastaa. No niin, ja siitä sitten... Siinäpä vasta pähkinä purtavaksi. Toi oli niin, siis make so much sense. Käy niin järkeen. Käy niin paljon järkeen, siis niin paljon. Koska niin toi rakastetuksi ja valituksi, wow, siis mä oon niinku... Kun mä kuulin ton kanssa, niin mä otin päikkärit sen jälkeen. Joo, siis mä oon nyt vähän sanaton. Mä sanoin, mitäs tähän nyt sit sanoit oikein? Siis oikeesti, siis tää on yksi YouTube-video, jonka mä näin. Ja se oli siis oikeesti, kun se iski tajuntaan niin voimakkaasti, se niinku nosti monta tunnetta pintaan, niin mä olin se, että joo, päikkärit. Nyt mä tarvin päikkärit, ja mä nukuin siis silleen päikkärit. Sitten mä herään, ja mä sanoin, en mä vieläkään vaan. Ei pysty. Uusi, joo. Niin toi on, ja siis tohon mun mielestä toksiset suhteet perustuu, että siinä on sellainen, että se, joka niinku, tai kummatkin osapuolet mun niinku tällaisen keittiöpsykologin opein on jollain tavalla epävarmoja. Ja sitten epävarmuudessa jotenkin se, että joku valitsee sut jossain hetkessä, niin antaa semmoisen pienen laastarin. Vähän niin kuin Alisalla tuossa, pieni laastari. Pieni laastari, iso lihas. Iso lihas. Tuntuuko susta, että sä sit usein oot silleen, että jos sulla on jotain säätöä tai jotain, että sulla on joku show päällä tai sä yrität jotenkin muokata itsestäsi semmoisen, mitä sä luulet, että se toinen haluaisi, tai sit yrität jotenkin, että vaikka sä niinku huomaat niitä toksisia piirteitä, niin yrität jotenkin roikkuu siinä silti ja tavallaan tulla valituksi vähän silleen pakolla. Tää ei todellakaan pohjaudunut yhtään siihen, mitä mä tiedän susta, mä en tunne sua siis lainkaan. Mutta miten sä omin sanoin niinku... Mikä sun puolustus? Onko sulla puolustus tähän? Koska me siis tässä niinku taas kontekstina musta tuntuu, että me ollaan tässä asiassa taas niin erilaisia, koska mä oon saanut niin semmoista vilpitöntä, siis täydellistä rakkautta mun perheeltä esimerkiksi, että ei tarvitse tehdä mitään ja aina me hyväksytään ja aina rakastetaan sua yhtä paljon. Niin se on varmaan myös tosi iso asia ollut siinä, että mä niinku myöskin, mä oon vähän silleen niinku no bullshit tolerance. Että mun toleranssi niinku semmoselle hevon paskalle niin sanotusti on aika pieni. Niin on. Vai onko sun mielestä oikeasti? Kun mä jotenkin aina ajattelen, että on. Mutta onko sun, ennen ehkä ei ole ollut niin paljon, mutta nyt vielä varsinkin niin kuin viimeisen parin vuoden aikana, kyllä. Niin silleen mä vedän kyllä tosi niin kuin isot rajat. Sä vedät isot rajat, mutta sit sä saatat, niinku, sulla on ehkä välillä se, että sä sokeudut silleen, että jos niinku sun mielestä joku on kiinnostava, niin sit yhtäkkiä koko maailmassa ei ole enää yhtään lesboa, paitsi se yksi. Joo, Joo, se on jotenkin myönnän, mulla on, ja mä tiedostin sen siinäkin niin. Jo silleen, että hei vitsi, tää on muuten paska juttu, ja että ei oikeasti ole niin hieno tyyppi. Mutta silti oli, joo. Että toi on ehkä se sun niinku Akileen kantapää ollut ainakin, että sä niinku sokeudut, että sitten kun sä oot suhteessa tai säädössä, niin joo, ei hevon paskaa, ei Alisalle niinku 0%. Sä et sitä siedä, sä et katso sitä läpi sormien, sä nostat sen heti kissan pöydälle ja näin. Mutta sitten jos on joku tommonen niinku tavallaan validaation tarve joltain tietyltä yksilöltä, ja sitten esimerkiksi olisi silleen tilanne, että mä sanoisin, että okei, mä niinku ymmärrän, mutta tää ihminen, just tää kyseinen, niin ei tuntuisi kivalta musta. Ja sit sä oot silleen, mut kun ei oo Kerttu, ei ole olemassa ketään muuta. Ja sit mä oon silleen, että okei, no... Joo, toi oli huono juttu. Toi oli todella huono juttu. Ja myönnän käsi ylös virheen merkiksi. Mut siinäkin silleen musta tuntuu, että se oli niin outo tilanne, koska silloin ennen kuin mä tapasin tätä, niin mulla ei ole, ja mähän tiesin siitä vaikka, koska sä olit kerran, sä olit tavannut tätä tyyppiä ja sä tiesit siitä, ja sit mä olin silleen, että joo, ei todellakaan niinku kiinnosta ja tälleen. Enkä sitten kun mä tapasin, niin mulla ei ollut mikään semmonen, niinku, mä olin niin jotenkin oma itteni, mä olin ihan vaan silleen, että ei niinku ollenkaan kiinnosta, että tykkääkö toi musta vai ei. Mutta sitten kun hän antoi sitä vähän validaatioon, niin sitten mä nappasin. Ja sitten mä olin silleen, damn joo. En mä sit enemmän nämä jutut oli sit silleen, että mä en tavallaan, siis hänhän ei itse varmaan tiedä tästä ollenkaan mitään, koska mä en kommunikoinut mitään hänelle. Mä en todella niinku silleen hankkinut minkäänlaista validaatiota häneltä oikeastaan, en muista. Ei silleen ainakaan, että se olisi ilmiselvää. Ei todellakaan. Mutta sitten, että ne niinku käytiin meidän välissä ne
keskustelut. Että tavallaan niinku semmoinen Jep. hakuisuus, että se oli vähän niinku piilossa siltä itse ihmiseltä. Jep. Mut nyt mä niinku heitin sulle suoraan tälleen pussin alle sut, kun sä kysyit multa. Tää oli mun puolustusmekanismi, sille kysyn multa vaikea, että mä heitän sut itse asiassa. Ei, mutta toi oli ihan hyvä, koska mä aina unohan ton, koska mä jotenkin ajattelen, että mä oon niin aikuinen, mä niin osaan. Validaatio ei koske suhun. Niin, mutta silleen tulee heikkoja hetkiä. Niin tulee. Ja totta kai niinku sit silleen, että musta on, että mulla on just se, että mä en tavallaan hae sitä, mutta sit kun mä huomaan, että mä joltain saan sitä, niin sit mä tavallaan vähän saatan innostua siitä. No joo. Mutta sit kun mä en saa sitä keneltäkään, niin sit mulla vähän silleen, että no, silleen vähän niinku ihan sama. Niin. Mutta sit se on kyllä paha, koska yleensä on ainakin joku, jolta sitä saa. Aina. Niin sit siinä pitää olla niinku tasapainoilla, että ei niinku innostu siitä liikaa, vaan on vaan silleen, että okei, no onpa kivaa, mutta niinku, että tää riittää. Jep. Ja siis palatakseni siihen alkuperäiseen kysymykseen mulle, niin mä siis jokaisen, jos mulla, tää on paha oikeasti, mutta mä haluan, koska siellä on varmasti kuulannuppu, joka kuuntelee tätä ja on silleen, että mulla on samanlaisia, niin mä nyt kerron kanssa. Tässä ollaan rehellisiä ja inhimillisiä ja epätäydellisiä. Me ollaan niin epätäydellisiä. Hyvä me. Niin, mulla on siis tosi paljon sitä, että kun mä kiinnostun jostain ihmisestä tai mä näen, että joku ihminen on kiinnostunut musta ja sit jos ne vaikka luo ja paratkoon haluaa mun Instagramin. Paha paikka. Okei, miksi toi on paha paikka? Koska sitten musta tuntuu, että mun pitää käydä taas Instagram uusiin silmiin läpi katsomassa ja sitten on se, että onko tää nyt minä? Mistä se tykkäisi, mistä se ei tykkäisi? Mitä se haluaisi nähdä, mitä se ei haluaisi nähdä? Toi on raskasta. Mä en ikinä oikein muuta mitään kuitenkaan loppupeleissä, mutta mä aina niinku käyn sen niinku kelan läpi. Vitsi, mä en edes tiennyt tota. Mulla ei tullut mieleenkään. Mä aina vaan silleen käyn vibailemassa. Mä oon silleen, joo vitsi, mä oon kuuma. Joo, siis joskus mulla on totakin. Mutta sitten joskus mulla on silleen niinku jotenkin, kun mun tyyppi on aika moninainen. Mulla ei ole vaan yksi tyyppi, johon mä niinku tavallaan itse ihastun. Ja sitten mä ajattelen, että niille, jotka ihastuu muhun, on vaan yksi tyyppi. Että ne tykkää vaan jostain puolesta, jonka ne on nähnyt musta tyyppisesti. Niin sit mulla tulee paine ja paniikki. No ei paniikki. Nyt käytän isoja sanoja, mut sitten vähän väritetään tätä nyt ja että tulee vaan niinku silleen hyvää settiä hyvä tähän. draamaa, just tää. Ja sitten niinku esimerkiksi luo ja paratkoon, kun on ensimmäiset treffit. Mä en tiedä, mitä mä laitan päälle. Mä mietin silleen jokaisen siis ensitreffien kohdalla, ja mulla nyt niitä on ehtinyt olla. 78 ainakin. Tänä vuonna. Alkaa liippaa joka läheltä, pakko myöntää. Sinkkujaksossa enemmän sitten. Joo siellä sitten. Mut niin mä aina mietin silleen, että okei, kuka mä olen? Ei, mutta toi on hyvä miettiä. Mutta kunhan se olisi suhteessa siihen, että kuka mä haluan olla, eikä se, että kuka toi haluaa mun olevan. Niin, mutta kun mä sit vaan ajattelen, että kun mua kiinnostaa toinen tyyppi, niin mä haluan, että se tykkää musta. Ja tässä tulee se, että miksi mä olen itse tosi toksisuuteen taipuvainen, koska mä en uskalla näyttää sitä mun itseätä. Mä tiedän esimerkiksi, mun kaverit näkee, kuka mä oon. Ja mä en yritä peitellä sitä teiltä. Mut deitit, jos olet ollut mukaan dateilla, tiedätkö kuka mä olen? Jotain. Onko siinä ollut iso prosessi ennen kuin me nähdään, että mä mietin, että minkä puolen mä näytän sulle on? Joo. No onko sulla jotain niinku tähän, että se tulee vaan, että onko sulla jotain niinku prosessia, mä en nyt osaa muotoilla tätä, jotain prosesseja, että miten sä niinku haluaisit kehittää, koska nyt sulla on toi tiedostuskohta on nyt niinku todella vahva. Joo. Niin onko sulla ollut sitten sellaisia tilanteita, että sä et ajattele, että sä oot niinku päässyt tosta, vai onko toi niinku, että aina on tämä sama kaava, vai onko sulla ollut silleen, että hei nyt mä lopetan tämän yliajattelun, tai nyt mä tiedostan tän, että on niin inhimillistä haluta validaatioita, mutta mä taistelen sitä vastaan vähän. No musta tuntuu, että enemmän siis mä oon päättänyt, että okei, että mulla on ne tietyt vaatekappaleet. Mä tiedän, missä musta tuntuu hyvältä. Mä yritän nykyään enemmän peilautua itse siihen, että mikä musta tuntuu hyvältä ja missä mä koen oloni hyväksi. Koska sit se on se, että missä ikinä on itsellä hyvä olla, niin kuin vaatteissa puhutaan tyylissä. Niin se on se. Se on se, niin kuin miten pitää mennä. Ja jos se joku ihminen on ihastunut johonkin puoleen susta ja sitten on jotenkin silleen, että miten sä nyt tolta näytät, niin sitten se on sen ongelma. Tai sitten se on silleen jotenkin silleen, että kyllä. Tai jos mä mietin vaikka mun deittisovelluksia, niin kyllä mun mielestä mun jokainen puoli siellä näkyy. Näkyy. Mun mielestä sulla on tosi hyvät deittiprofiilit. Että mun mielestä sä näytät itseltäsi
Ja sulla on loppujen lopuksi aika pieni vaatekaappi, että sulla on aika semmoinen niinku kore-tyyli. Niin että silleen muut ihmiset näkee sut tosi niinku enemmän silleen, että no toi on Kerttu on tommonen, eikä silleen, niinku, että no Kertulla on tämä puoli ja tämä puoli ja ne on ihan erilaisia, minä tykkään vain tästä puolesta, vaan aika monet on silleen, että no toi on Kerttu ja sillä on nämä puolet ja ne kaikki on niinku superjees. No just tää. Ja sitten mä näin just taas kerran TikTokin, jossa siis oli silleen, että intohimoja tai onko last niinku intohimo? Vai niin, himo? Se on vähän niinku semmoinen himo. Himo on niinku jotenkin energiasta kaikista niinku pienin semmoinen aaltopituus. Että jotenkin se ei siis loppupeleissä, jos esimerkiksi itse olen aika paljon himon perään. Sä olet himokas nainen. Nimenomaan. Ja mä jotenkin saan siitä, että jos mä koen, että joku himoitsee mua tai edes kiinnostuu musta, niin mä oon silleen, että oi, tää tuntuu kivalta. Mutta oon mäkin itse huomannut, että eihän se kauan kestä, jos niin kun vaan menee ton perässä. Että kyllä mä niinku sitten loppupeleissäkin, jos mä kiinnostun ihmistä, niin kyllä mua kiinnostaa muukin puoli kuin se, että se haluaa mua. Niin. Mutta olenko sortunut siihen, että jos mä näen Hingessä tai Tinderissä, että joku tykkää sinusta ja sitten mä tykkään juuri vain sen takia siitä takaisin, niin olen. Toi on just se paha, koska silleen himohan on tosi semmoinen niin lihallinen, fyysinen sellainen niin kuin tunne. Mm-hmm. Mutta myös siinä mielessä sosiaalinen, että siitä on rakennettu sellainen niin kuin jotenkin ylistettävä tunne, että sä oot niin kuin sosiaalisesti arvokas, jos sua himoitaan. Eikä sille, että sä oot sosiaalisesti arvokas, jos sua niin kuin sun mielipiteestä ollaan tosi kiinnostuneita esimerkiksi, tai sua niin kuin sille oikeasti aidosti rakastetaan. Jep. Koska semmoinen aito rakkaus, niin ei sitä välttämättä näe, mutta sen näkee, että onko toinen niin kuin ns. Himoittava, tai himoitaanko sitä paljon. Nimenomaan, ja tuohon tulee sitten taas niin kuin kaikki tämmöiset, että miten vaikka cis-sukupuolisia naisia on opetettu lapsesta asti olemaan. Mm-hmm. Et silleen, että sä mielletät silmää, siinä on sun arvo. Että tavallaan niinku, nyt jos mietitään, että meidän jakson aihe oli Heat Driver ja toksiset suhteet, niin siihen liittyy tämä koko konteksti siitä, että miten on cis-sukupuoliset naiset vaikka opetettu. Minkälaiset lähtökohdat sulla on niinku perheestä? Onko se niinku taipuvainen siihen, että on helpompi mennä tommoseen push and pull suhteeseen, vai oot sä silleen niinku zero fucks not given? Zero fucks not given oikeesti, jep. Just tää, että tavallaan siis tiedostaen sen, että mikä on lähtökohdat, niin mua on ainakin itseä helpottanut se, että okei, no, joo, mä tiedän nyt, että tällä hetkellä tälleen ja tälleen, mut ei sen tarvi olla. Siis että kaikista näistä vaikka ahistuneista kiintymysmalleista pystyy kouluttautumaan pois. Joo, se ei ole niinku semmoinen kiveen kirjoitettu, ei. Mikä se on sanonta? Kiveen hakattu juttu. Padum. Mikä susta tuntuu, että olisi sun ollut kaikista toksisin suhdemalli, missä sä oot ollut jonkun aikaa äsken? Koska mä nyt niin ajattelen, että toi love-bombaus, no se oli oikeastaan siis se kesti niin vitun vähän aikaa. Ja se oli 2 päivää? Viikon. Viikon, okei. Okay. Mulla se tuntui 2 päivää. No mä viikon prosessoin sitä, niin se oli viikko. Se oli viikko, joo. Mutta silleen, että niinku, tuleeko sulle mieleen joku tollanen omasta menneisyydestä, että sä voit olla se, että okei, no tää nyt ei ollut ideaali. Tiedätkö, kun siis mun on nyt pakko myöntää, että mulla tulee mieleen semmosia, missä mä oon ollut se roikottaja. Ja mä oon ollut se, ja mulla on niinku tälläkin hetkellä ollut sellaisia tilanteita, että mulla on jotain tyyppejä, kelle vaikka juttelee, chattailee tuolla interwebsissä. Interwebs. Ja sit mä aina välillä vastailen ja välillä en, koska mun mielenkiinto menee silleen niin kuin ylös ja alas. Et välillä mä oon silleen, että oi vitsi, tosi kiva tätä. Ja sit joinakin päivinä mä oon silleen, että vitsi, mä en yhtään jaksa ja tää ihminen ei kiinnosta mua tarpeeksi, niin kuin, että mä chattaisin sille koko ajan. Mut sit joskus taas tulee silleen, että no tää onkin kyllä itse asiassa tosi kiva, että sit mä chattaankin tälle. Ja mulla on ollut myös sellaisia niin kuin, että mä olen vähän ollut silleen, antanut ehkä ymmärtää enemmän kuin mitä se on ollut. Näinpä. No olen kyllä ihan antanutkin. No hyvä mutta en niinku silleen sielusta. Vaan sielu ei ole. Että on ollut tämmöistä hyvin, että on vaan tämmöistä himokaa. Se himo on hyvä tunne. Nyt ei oikeasti. Menee ihan sivuraiteille. Mutta niin, että silleen mun on pakko myöntää, että tulee pari semmoista mieleen, missä se on ollut vähän silleen, että mä oon ollut se semmoinen ongelma. Ja en ole ollut ihan täysin hyvä kommunikoimaan ja en ole niinku No mutta niistä on aikaa. Niin. Toi chattailijuttu on nyt eri ja se on niinku tällä hetkellä ja se on mun pitäisi vaan. Mutta kun siinä on se ongelma, kun mä kerran jo sanoin, että hei mä en oikein ole hyvä chattailemaan. Ja sit sitä ei uskota. Sitten mä sanon toisen kerran sitä ja taas ei uskota. Niin sitten loppupeleissä mitä sä voit tehdä enää? Mitä mä voin tehdä? Sä oot jo kommunikoinut sen, mitä sulla on antaa ja mitä sä et halua antaa.
Niin, että loppupeleissä sitten onko toi niinku sun ongelma? Jep. Ei ole, mutta silti mä pidän sitä yllä, että sitten mä tavallaan jossain vaiheessa annankin yhtäkkiä taas tosi paljon ja sitten varmaan innostuu, että no ehkä tää nyt haluat tältä. Se on vähän tommonen niinku kaksipiippunen juttu, mutta se on niinku tommonen I'm working on it, mutta silleen ei ole mikään ihan hirveän paha juttu. Kyse on nyt vaan chattailusta. Jep. Ja sitten mä sanoisin, että jokainen meistä ihmisistä on, niinku meillä on joku piirre, että kyllä me kaikki osataan olla toksisia. Kyllä me kaikki osataan leikkiä tätä leikkiä, jos me halutaan leikkiä, pelata tätä peliä, jos me halutaan pelata. Siis jokainen meistä, esimerkiksi, mä saan joltakin snapin. Vastaanko heti? Vai jos hänkin on odottanut vaikka 4 tuntia, odotanko minäkin 4 tuntia? Oh my god. Esimerkiksi, mä en tee niinku tietoisesti enää, mutta ennen oon tehnyt. Ennen mä oon oikeasti ollut sillä, että no en mä nyt sulle näytä, että mä oon kiinnostunut enemmän, jos et sä niinku, vaikka siis jokainen meistä tietää, että jokaisella meillä on ihan oma elämä ja hyvä vaan, ettei olla koko ajan niinku chattailemassa ja hyvä vaan, että otetaan aikaa muullekin elämälle, mutta sitten kun se voi myös nähdä tolleen, tää on peli. Niin, että okei. Okei, että me pelataan tälleen. Joo. Ja niinku viimeisin mun mielestä sitten, kun tää love-bommaus incidentti niin kuin loppu, niin mä muistan, että viimeisin viesti, mikä siltä on tullut, niin mä odotin 10 tuntia, niin kun mä vastasin siihen. Sitten se jättiin mut luetulle. Joo. Musta tuntuu, että mä ehkä tolleen, mä en tiedä, tai niinku, että mä en tarkoituksella pelaile tommosia pelejä, mutta se vaan tulee luonnostaan. Että sit mulla on, että mä en vaan jaksa vastata. Joo. Mut sit mä oon kyllä semmonen, että mä niinku, että jos mulle tulee viesti, niin mä saatan niinku heti vaan painaa sen ihan sama, vaikka sillä on niinku monta tuntia. Mä en mieti tollasta, koska mä en ole niin taktinen. Sä et ole taktinen ja sua ei ole opetettu. Ei, ja mua ei niinku vaan kiinnosta tarpeeksi. Mutta mä ymmärrän ton, koska tossahan on semmonen niinku tavallaan järki. Eihän toi silleen ehkä tervettä ole välttämättä. Mutta kyllä mä niinku ymmärrän ton, että ei, koska kyllä se varmaan vaikuttaa tosi desperate, että jos se on aina se ottaa 3 tuntia, että se vastaa ja sitten mä vastaan niinku heti. Niin, mutta sitten toisaalta silleen, kyllä mä oon vahvasti sitä mieltä, että kyllä kiinnostuksen pitää näkyä. Tai silleen, että jotenkin, että ei meidän, siis aidon oikeasti en mä halua peitellä mun niinku kiinnostusta ihmisestä, mutta sitten mä huomaan, että siihen niinku tavallaan tulee se kerros, että mä oon silleen, että okei, että niinku, että mua pelottaa, että mä pelotan sen toisen pois. Se on se pelko siellä aina, koska mä oon epävarma ihminen silleen, tälleen, mikä tulee niinku, tuollaisiin romanttisiin ihmissuhteisiin, vaikka mä oon todella epävarma niissä, niin musta tuntuu, että se siis suurin pelko on siellä se, että mut hylätään, ja se johtuu siitä, miten mä käyttäydyn, koska mä en osaa pelata niiden sääntöjen mukaan, jotka on mulle tuntemattomia. Niin, että on mukaan jotkut säännöt, jonka mukaan kaikki muut osaa jotenkin pelata, paitsi sinä. Just tää. Ja silleen, että jotenkin ne säännöt on jokaisen kohdalla myös erit. Että jokainen niin silleen tavallaan, että haluaako ne, että mä vastaan nopeasti vai ei, niin mun pitää osata tulkita ne rivien välistä, kirjainkoosta, emojeista, joita käytetään. Mutta tiedätkö, mikä tuossa on helpottavaa, koska mä kans oon tullut tähän tulokseen, että kaikilla on ne eri säännöt. Niin sit sillä oikeastaan ei ole mitään väliä, koska sit mulla on ne mun omat säännöt. Ja sit ei ne voi, ja kaikilla on niin eri säännöt, niin sä et oikeastaan voi pelata kenenkään sääntöjen mukaan. Niin teet vaan just silleen, mitä sulla on, ja sitten ne on se sun säännöt. Ai, mulla on oikeus omiin sääntöihin. Sulla on oikeus omiin sääntöihin ja myös siihen, että ei ole mitään sääntöjä, koska kaikilla on eri säännöt. Ja kaikki tiedostaa sen, että kaikilla on eri säännöt, niin ei kukaan varmaan ajattele sille, että kaiken pitää mennä aina näiden pilareiden mukaan. Ai, mulla on oma arvo vai? Joo. Joka ei tule siis muiden ihmisten mukana. Kelaa, ja se ei tule siitä, että mitä kuumempi ihminen tykkää susta, niin sitä hotimpi sä itse oot. Mä oon eri. Ei, mutta toi on kyllä vähän, että jos joku tosi hotti tykkää musta, niin kyllä mä vähän oon silleen, että okei, että ai mä oon näin kuumaa kamaa. Joo, eikö siis ja tiedättekö, podin kuuntelijanakin tiedät oikeasti, että minkälaisessa vesissä mä oon vaikka rämpinyt, jos oot kuunnellut ihan alusta asti. Mulla on ollut paljon sitä, että mä oon ajatellut, että kukaan, josta mä kiinnostan, ei tykkää musta vaikka takaisin. Niin mä oon nyt tullut siihen tasoon kuitenkin, että mä oon vähän itsevarmempi, että mä niinku uskallan niinku näyttää kiinnostusta, uskallan uskoa siihen. Ja myöskin mä oon saanut sitä niinku tavallaan palautetta, suoraa palautetta siitä, että okei, että musta on sitä jotain viehätysvoimaa. Ja viimeisin oli se, että mä näytin yhdelle mun kaverille, että tällainen tyyppi sanoi, siis se laittoi jotenkin niin ihanasti, se oli silleen, että miksi mä en olisi ihastunut sun, kun sä oot niin kuuma ja kyvykäs. Tai siis niinku taitava. Ja sit mä näytin mun kaverille, että kuka tän sanoi, ja sit se oli ihan silleen, ai se on toi. Että aina kun mä näen sen, niin mä oon se, että toi on maailman kaunein ihminen. Ja mä oon silleen, että maailman kauneina ihminen sanoo, että mä oon niinku, okei. Kyllä se vähän, ja toi on mun mielestä ihan ok. Joo.
me tiedän, että se on tommoista niinku ihmisen inhimillistä käytöstä. Että se on vähän tollaista, niinku, että eihän toi niinku kestävää ole, mutta niinku pienissä mä määrin. sen kestämään, kun mä pelaan peliä oikein. Ja tässä kertun nämä vinkit. Sitten näin pelataan tätä peliä. Oota 10 tuntia, että vastaat sen snappiin. Oliko snappi? Ei ollut edes snappi. Ei ollut snappi, okei. Ei ollut snappi. Ihan eri sovelluksen, Aivan eri viesti. Okei. Joo, kun snappi. Siis Kerttu on launchannut tämmöisen kuin snappisuhteet. Ja mua niin nauratti tänään siellä lääkäristä, kun Kerttu oli se, että mä en kestä enää yhtäkään snappisuhdetta. Mä olin silleen, että oh my god. Mutta, siis kun mulla ei tämmöisiä snappisuhteita niin ole, mutta Kerttu on hyvä pyörittämään snappisuhteita. Onko mä 16? Mahdollisesti. Mutta joo, siis kun musta tuntuu, että varsinkin monesti jos on deittisovelluksessa ja siellä niin joku keskustelu lähtee, mutta ei päästä heti näkemään, niin sitten monet ottaa silleen tämän, hei, olisiko iisimpi chattailla jossain muualla. Ja en tiedä mistä johtuu, mutta monella on se, että hei, miten snappi. Ja mä itse koen, että snappi on niinku todella kätevä siihen, kun haluaa kasuaalia viestittelyä. Siis se on. Mun snappisuhteet voi olla sellaisia, että me lähdetään toisillemme selfieitä. Ei me edes jutella. No, mutta sepä vasta kasuaalia. No joo, nimenomaan. Ja sitten jos olisikin semmoinen, että hei, että mä oon tulossa sinne tai tänne tai jotain, että tuuks tänne ja näin, se voi laittaa siihen kasuaaliin mukaan. Että silleen yhtäkkiä siinä onkin kuva ja teksti. Joo, toi on okei. Joo, mä oon ehkä liian tommonen niinku, mikä on kasuaali vasta kohta liian asiallinen. Koska kun mä oon silleen, anna sun numero, niin mä laitan sulle WhatsAppia. Parhaassa tapauksessa iMessageä. Eikö siis Alisan kompastuskivi on se, että siis mä en tiedä miksi, mutta Alis niinku kautta aikojen, kun mä oon sut tuntenut, kohta tänä vuonna 4 vuotta. Mitä sieltä? Mä en tiedä, mitä sieltä tulee. No nyt sä kohta kuulet. Niin on se, että sä osaat niinku käsitellä, tai sä osaat niinku toimia tietyn niinku tyylisten ihmisten kanssa. Sä oot silleen, että okei, jos tää on tosi maskuliininen tyyppi, mä tiedän, mikä mun asema on tässä. Että kyllä sekin jotain, niinku, siis sullakin on jotain taktiikoita. Koska sitten, jos on semmoinen vähän feminiininen, meneekö pupu pöksyyn? Joo, siis mä pelkään feminiinisiä naisia. Ne on liian jotenkin silleen, siinä se energia on niin eri. Se on varmaan, kun musta tuntuu, että semmoiset maskuliinisemmat naiset ja teitemit ja muut tämmöiset tyypit, niin on mulle niinku tuttuja. Ja se myöskin, musta tuntuu, että mulla on vaan ollut silleen, että yleensä sit ne on niitä, jotka myös tykkää musta takaisin ja jotka oikeasti haluaa lähteä munkaan vaikka treffeille. Että sitten niinku, onko kysynyt femmejä ihan hirveästi treffeille myöskään, niin en. Pitäisikö muut 2026 Alisa ja femmet? Mä ja oikeesti. Ja kun mulla on niin vitun pämiä tuolla oikeesti Tinderissä, mutta mä en vaan uskalla pyytää. Sitten mä puoli pyysin yhtä. Ja sit se oli silleen, haha, no oispa kivaa. Ja mä olin silleen, eikö sun piti sanoa tässä nyt, että milloin sopii. En mä voi nyt olla silleen, no niin, elikkä milloin. No voit niin voinkin. Eli sullakin on jotain säännöksiä sitten näköjään. No mä en tiedä, onko se säännöksiä ehkä silleen, no joo, oli toi tommonen, toi oli vaan tommonen pelko. Niin toi just. oli tommonen, niinku, että nyt mä niinku annoin sulle siimaa ja mä oon tottunut siihen, että sit siihen heti vastaan ja ollaan tosi proaktiivisia. Ja sit, kun se olikin vähän passiivinen, sit mä olin silleen, että no mitäs mä nyt teen. Niin, mutta joo, Alisalla on kyllä semmoisia pärjäitä siellä niin kuin deittisovelluksissa, että silleen, niin kuin, että jos Alisa ei laita niille viestiä, niin minä laitan. Ja saat laittaa, koska minä olen nyt chanssini missannut ihan oma syy. Etkä ole. En oo. Ei siis. Oo. Ja mä haluan myöskin, hei, tässä vuonna 2026 tuodaan takaisin se, että jos sulla on joku tyyppi, jota sä oot miettinyt, että tää niinku kuihtui tää keskustelu, mutta sä oikeesti vieläkin mietit, että olisipa kiva mennä treffeille, laita se toka viesti, tupla tekstaa, tupla snappaa, tripla snappaa. Parhaassa tapauksessa sä Tinderissä tuplatekstaat ja sitten Tinder potkii sut pois ja poistaa teidän matchin, tai sitten se itse on silleen, että miksi sä tuplatekstaat mulle, varsinkin kun sä yrität silleen olla wingman sun kaverin puolesta sun omalle matchille. Eikö oikeesti siis tää tarina? Mä sain bännit sen takia Tinderistä, kun mä yritin olla kupin Alisalle. Ja siis oikeesti mä toivon, että sä tiedät, kuka sä olet, jos sä ikinä kuulet tän, laita mulle viestiä. Mä en löydä sua enää. Siis me ollaan oltu varmaan 4 kertaa matcheja, ja nyt sit kun mä olin silleen, että okei, nyt on se aika, kun mä oikeesti, nyt mä pyydän sitä treffeille. Nowhere to be found. Varmaan onnellisessa parisuhteessa. Ja hyvä siis niin, ihanaa onnellinen sen puolesta. Mutta sille mä haluaisin tietää, että mitä sulle kävi. Mitä sulle kuuluu? Mitä sulle Muistat kävi? sä mut vielä? Legit! Jep. Mut mulla on yksi tarina siitä, että mä sain niinku yhden tyypin dateille sen takia, koska
Tinder sekos, niin se lähetti saman viestin 3 kertaa. Ei, mutta toi oli kans hyvä. Joo. Ja sitten se oli silleen, että okei, asia tuli harvinaisen selväksi. Mä silleen, niin. Että nyt sitten, että Joo, erotuinko joukosta? Nimenomaan meinasin eka poistaa sen matchin, mutta sitten mä silleen, tiiäks, ei jaksa. Että katsotaan mitä vastaa. Ja nyt teillä on snappisuhde. Mitä sitä on päätty? Siis onnellinen loppu. Olisiko tähän hyvä päättää tämä heated rivalry? Niin, toivottavasti tästä tuli kuulija-katselija jotain sun elämään. Ainakin sä sait tietää sen, että mitä mieltä me ollaan toksisista suhteista, eli... Mut myös sitä mieltä, että se on ihan inhimillistä, silleen ihan ok, mutta silleen huono juttu. Jos sä teet sitä ja huomaat, että sä oot sellaisessa suhteessa, niin okei, me ymmärretään. Mut se ei ole cool ja älä flexaa sille, että mä oon niin toksinen tai että mä niin tykkään toksisista suhteista. Silleen, se ei ole mitenkään kuuma, se ei tee siitä kuumaa. Mun mielestä kuuma on se, että vitsi, mä rehellisesti kommunikoin ja mä niinku laitan itseni haavoittuvaiseksi ja en pelkää torjuntaa ja en hae validaatiota, vaan haen rakkautta. Se vasta kuumaa onkin. Paitsi myöskin siis ei tarvi hakea rakkautta. Voi myös hakea siis vaikka silleen mukavia aikoja ja silleen mielihyvää ja niinku semmoista. Treffejä. Niin, mutta senkään niinku ei tarvi olla validaation hakua. Se voi olla sellaista kokemuksen hakua ja semmoista niinku ihmisiin tutustumista. Ja just tää niinku niinku komppaan isosti, mitä Alisa just sanoi, että et ei enää niinku nostettaisi jalustalle ihmisiä, jotka oikeasti pelaa pelaamalla. Tai jotenkin niinku ei jonkun syyn X, Y tai Z takia pysty näyttämään kiinnostusta tai on tottunut siihen, että vaikka heitä aina tavoitellaan, koska olen tavannut niitäkin ihmisiä, jotka on silleen, että mä aina tykkään siitä, että mua niinku jahdataan. Not cool. Siis sä kulutat sen toisen energiaa ja sä kulutat myös omaa. Jos sä haluat sen toisen ihmisen, miksi sä haluat, että se jahtaa sua? Miksi et sä tuu puolivälis vastaan? Nimenomaan. Joo, niin oikeasti. Niinku tästä jaksosta, jos jotain jää käteen ja kouraan ja hyppysiin, niin se, että me ymmärretään, mikä toksisuudessa viehättää, mutta me ei haluta, että se olisi niin viehättävää. Näinpä. Joo. Seuraa meitä Instagramissa @homohommia, myös TikTokissa @homohommia ja YouTubessa @homohommia-tili. Mä meinaan aina laittaa alaviivan, siinä ei ole alaviivaa. Ei ole alaviivoja nähty. Ja lisää Kerttu Snapissa. Niin meillä tulee snappisuhde. Snappisuhde. Mua ei kannata lisätä, koska mä en sitä katso. Joo, hän ei oikeasti siis, eilen mä olin niinku, koska mä sain sen ilmoituksen. Niin. Niin mä olin haukkana paikalla. Niin oli heti katsomassa. Mut vastas silleen kuvalla näin. Mutta ei siitä muuta kuin pysykää kullanuppuina ja moi moi!